terbitulua blugini. Shura minua kun kaun läpi uuden päivän elämässäni täällä Suomessa. Herran aikaisin ja vähän liikuntaa ja jumppaa. Nyt avan ikkunan, jutasan aurinkovalon ja näin mitä tapahtuu mun napuri. Ja on vessassa, pesen ja puhdistan kasvoni ja harjan hampaat, jotta hengitys olisi raikas. Harjan hampaat joka puolelta myös kielen. Nyt on keittiössä tekemässä vehnäksiä. Tää on minun aamupala ja lounani toissa. Aamupalan jälkeen käyn suihkussa ja valmistaudun nyt töihin. Nyt puhdistan ja laitan serumia kasvoni. Laitetaan ransasti serumia. Joo. Sitten hyvä aurinkosuoja. Ja nyt on pukeutunut. Ja kengät jalassa. Valmistan lähtemään töihin. Mennään! Nyt on töihin. Ja nyt olemme täällä töissä teidän se. Joo, kiitos! Siinä kaikki minun jokapäiväisestä elämästäni. Kiitos kun katsoitte. Bye bye, moi! Heippa!